aikaisemmin, kun soitettiin Ilves-kappale, josta lausuinkin pari sanaa, niin se tavallaan käsitteli sitä artistia, kertoi sen artistin tarinan. Mutta entä se kuulija? Entä se kuulija, joka kuunteli niitä Ilveksen biisejä? Koska sen on huomannut itsekin joskus, kun on joku oma suosikkiartisti poistunut keskuudestamme. Se voi jotenkin niin kuin tuntua yllättävän pahalta, kun ottaa huomioon, että kyseessä on kuitenkin ihminen, joka ei periaatteessa niin kuin merkitse itselle siinä mielessä. Ihmisiä, joita mä en ole koskaan tavannut henkilökohtaisesti, on ollut se vain niiden musiikki. Ja se musiikkikin on aika tärkeää, ja jotenkin se tuntuu, että se yhdistää sitä kuulijaa ja artistia. Et tuntuu välillä, että vain se artisti ja ne artistin kappaleet, että ne pystyy sanottamaan ne omat tunteet, että siinä on niinku ihminen, joka ymmärtää mua. Niin tavallaan tätä taustaa vasten haluan kirjoittaa jotenkin kappaletta sitten tietyllä tavalla sen kolikon kääntöpuoli, että Ilves on se toinen puoli. Tämä on tavallaan se kuulijan näkökulma, että miltä sitä kuulijasta tämä tarina tuntuu. Ja tämä biisi on nimeltään Sä et tiennyt. Thank you.